Hei kaikille! Tervetuloa taas pitkästä aikaa katsomaan uutta Puhutaan-videota ja kuuntelemaan mun höpinöitä. Aikaisemmat tämän sarjan jaksot voit käydä katsomassa soittolistasta, jonka linkki on ylhäällä jommassa kummassa nurkassa infopallukassa sekä alhaalla videon kuvauksessa. Ottakaapa siellä ruudun äärellä itselleni iso kupillinen kuumaa juotavaa ja istukaa mukavasti kiikkustuoliin, sillä tällä kertaa mä aion puhua teille ikääntymisestä. Mä täytin tässä hiljattain 28 vuotta ja olen myöskin aivan tuota pikaa valmistumassa filosofian maisteriksi, joten mun päässä on pyörinyt erinäisiä ajatuksia liittyen vanhenemiseen, ikääntymiseen, aikuisuuteen tai aikuistumiseen ja elämään ylipäätään. Yliopisto-opintoihin liittyen on myöhemmin tulossa ihan oma videonsa, joten ne, joita kiinnostaa nimenomaan nuo opiskeluun liittyvät asiat, niin voivat jäädä odottelemaan sitä tuotosta. Mä kerron jokin aika sitten mun ajatuksista vanhenemiseen liittyen eräässä Instagram-päivityksessä, mutta koska Instassa ei voi tehdä mitään hirveän pitkää blogipostausta, niin mä ajattelin puhua asiasta ja avata mun ajatuksia vähän lisää tälleen videomuodossa. Tälleen länsimäisen hyvinvointivaltion asukkina mulla on mahdollisuus kuluttaa mediaa erittäin laajasti ja niinhän myöskin teen. Mä vietän päivittäin useampia tunteja aikaa selaamalla somea, lukemalla uutisia ja kirjallisuutta, katsomalla elokuvia, musavideoita ja meemejä ja mitä kaikkea, niin kuin luultavasti aika iso osa mun ikäisistä ihmisistä. Ja ei oikein voi olla huomaamatta, että ne ihmiset, joita näissä erilaisissa mediaympäristöissä eniten näkee, ylipäätään näkee ja kuulee, ja jotka esitetään jollain tapaa positiivisessa tai ihaltavassa valossa, on hyvin usein nuoria ihmisiä. Nuoruus ja erityisesti nuorelta näyttäminen sekä nuorena menestyminen esitetään jollakin tapaa itsessään arvokkaina asioina ja sellaisina, mitä kaikkea meidän pitäisi tavoitella. Mä näen netissä vähän väliä erilaisia listauksia erilaisista nuorista menestyjistä eri alueilla, lapsineroista, jotka valmistuu korkeakouluista tyyliin 12-vuotiaana, maailman nuorimmista toimitusjohtajista ja maailman nuorimmista miljonääreistä ja niin edelleen. YouTubessa on tehty tällaisia 30 ennen 30 videoita, joissa siis listataan 30 asiaa, jotka kyseinen ihminen haluaisi tehdä ennen 30-vuotis syntymäpäiväänsä. Kaikki nämä tämän tyyppiset uutiset ja some-sisällöt lähettää aika vahvan viestin siitä, että ihmisten pitäisi saavuttaa mahdollisimman paljon mahdollisimman nuorena, mikä luonnollisesti asettaa ihan hirveät paineet erityisesti meille 2- ja 30-vuotiaille aikuisille. Ihan kun nuoret aikuiset ei olisi jo muutenkin stressaantuneita. Moni teistäkin varmasti tunnistaa tämän kyseisen ilmiön, että me eletään tällaisessa nuoruutta ihannoivassa mediamaisemassa, jossa nuori ikä ja sen nuorekas ulkonäkö nimenomaan on tosi kovaa sosiaalista pääomaa. Nuorelta näyttäminen ja nuoruus ihan itsessään ikänä, se auttaa töiden etsimisessä, se auttaa romanttisten ja seksuaalisten suhteiden etsimisessä, se auttaa tykkäysten metsästämisessä sosiaalisessa mediassa ja niin edelleen. Valtaosa televisiossa, elokuvissa, mainoksissa ja somessa näkyvistä kasvoista ja kehoista on nuoria kasvoja ja kehoja, koska nuoruus ylitetään kauneuteen ja seksuaalisen viehättävyyteen, ja nehän on just niitä ominaisuuksia, joilla meille yritetään myydä ties mitä kaikkia asioita. Vastaavasti vanhat ihmiset on aliedustettuina, eli heitä esiintyy mediassa prosentuaalisesti vähemmän kuin mitä heitä on oikeasti jonkun maan väestössä. Virpi Ylänne kirjoittaa Routledgen julkaisemassa kulttuurikerantologian eli kulttuurisen ikääntymisen tutkimuksen käsikirjassa, että vanhusten ja vanhusten aliedustavuus on todettu ainakin Eurooppaa, Pohjois-Amerikkaa ja Japania tarkastelevissa mediatutkimuksissa. Japanissa nuo luvut oli noin 6% vastaan noin 20%, eli vanhuksia näkyi 6% mainoksista ja oikeasti heitä oli tai on 20% sen maan väestöstä. Länsimaisen kulttuurin viehtymystä nuoruuteen tutkinut Stanfordin yliopiston proffa Robert Harrison totesi vuonna 2014 antamassaan haastattelussa, että markkinoinnin, elämäntyylin, puukoodien ja muun kulttuurisen ilmapiirin osalta nykymaailma on suorastaan äimistyttävän nuorekas ja monilta osin myös lapsekas tai epäkypsä. Ensimmäistä kertaa maailman historiassa nuorista on tullut jäljittelyn kohde vanhemmalle väestölle, eikä toisinpäin. Ja samalla kun nuoruus nostetaan jalustalle, niin siihen liittyy se vastapuoli, eli vanhuuden ja vanhenemisen vähempiarvoisuus ja jopa jonkinlaisen pelon luominen sen ympärillä, että ethän vain näytä ikäistäsi vanhemmalta tai elä elämääsi niin kuin olisit ikäistäsi vanhempi. Vanhuuteen ja vanhuksiin suhtautuminen ei välttämättä ole täysin tämän edellä mainitun nuoruuden ihailun vastakohtana pelkästään negatiivista, ja tähän toki paljon vaikuttaa myös se kulttuurinen ympäristö, missä ollaan, että pidetäänkö vanhuksia vaikka suuressa arvossa vai enemmän jonkinlaisena taakkana. Mutta siinä yhteiskunnassa ja mediaympäristössä, jossa esimerkiksi mä itse elän, niin vanhuus tuntuu monien ihmisten mielestä olevan jonkinlainen mörkö.
Itseä ei haluta tai uskalleta sanoa vanhaksi ja muita ihmisiä vielä vähemmän, paitsi silloin kun tarkoitus on loukata, mikä kertoo aika paljon. Vanhuuden tulemista pitää yrittää ikään kuin viivyttää mahdollisimman pitkälle ja vanhuutta pitää myöskin elää tietyllä tavalla. Fyysisesti aktiivisena ja mahdollisimman pitkään omin voimin kotona asuvana ihmisenä samaan tapaan kuin aikaisemmissakin ikävaiheissa. Sarah Lamb kirjoittaa siinä aiemmin mainitussa Routledgen käsikirjassa, että länsimainen vanhuuden ideaali korostaa nimenomaan aktiivisuutta, itsenäisyyttä ja terveyttä, eli sitä, ettei rasiteta sukulaisia ja terveydenhuoltojärjestelmää olemalla raihnaisia. Tämä ajatus on levinnyt ympäri maailmaa erityisesti lääketieteen kautta, mutta niin kuin Lamb huomauttaa, niin tällainen eurosentrinen kuva hyvästä vanhuudesta ei ole mitenkään luonnollinen tai itsestäänselvä fakta, vaan se on tietystä historiallisesta ja poliittis-taloudellisesta kontekstista nouseva kulttuurinen malli. Eri puolilla maailmaa on erilaisia näkemyksiä siitä, että millaista on hyvä vanhan ihmisen elämä. Joissain kulttuureissa esimerkiksi yksin asumista vanhana pidetään kauhistuksena, ja toisella taas isovanhemmista huolehtiminen nähdään lasten ja lastenlasten moraalisena velvollisuutena. Kukaan ei kysynyt tätä multa, mutta kerropa nyt kuitenkin, että mun mielestä on aika hirveä ajatus, että lapset ja lapsenlapset yritetään syyllistää isovanhempien ja vanhempien ja ynnä muiden vanhojen sukulaisten hoivaamiseen siinä vaiheessa, kun nämä ihmiset ovat tosiaan vanhoja ja mahdollisesti huonokuntoisia. Että siinä mielessä on tosi kiva elää maassa, jossa tämä yksin pärjäämisen kulttuuri on noin muuten vähän liian vahva. Jos mä joudun 70-vuotiaaksi vuodepotilaaksi, niin mä haluan, että mun ympärillä pyörii lääkäreitä ja hoitajia, joille maksetaan palkkaa, eikä jotain sukulaisnuorisoa, joka vaihtaa mun vaivat pelkästä velvollisuuden tunnosta. Se asia, joka mua itseäni henkilökohtaisesti eniten ketuttaa tässä nuoruuden ihannoinnin ja vanhuuden kaihtamisen yhtälössä on se, että ajatellaan, että nuoruus on se aika, jolloin asioita voi ja myöskin pitää tehdä. Et jos ei ole seurustellut ennen kuin täyttää 20, on muka outo. Jos ei ole valmistunut ja työelämässä ennen kuin täyttää 30, niin on muka luuseri. Jos ei ole naimisissa ja hankkinut lapsia ennen kuin täyttää 40, on muka vanha piika, joka kuolee yksinäisenä ja surullisena, koska kukaan ei ole huolehtimassa yhy. Ja taas, mikä tää on tää idea, että jälkeläiset on se ensimmäinen taho, joka vastuutetaan huolehtimaan kaikista kremppasista vanhuksista? Miten olisi vaikka toimiva ja hyvin resurssoitu terveyden- ja vanhustenhuoltojärjestelmä? Kunnon palkat lähi- ja sairaanhoitajille? Näitä ikään ja elämän saavutuksiin liittyviä juttuja kuulee ja näkee vähän joka puolella, ei välttämättä aina ääneen sanottuna, mutta ne tulee jostain rivien välistä ja sitten niihin saattaa alkaa itsekin uskoa ja pitää niitä standardeina itselleen ja muille ihmisille. Ja kysyisinkin tässä kohtaa, että mitähän helvettiä nyt taas? Keitä nämä tällaiset uskomukset oikein palvelee? Mun nähdäkseni elämässä ei ole mitään deadlineja, milloin jotkut asiat pitää toteuttaa, että pääsee etenemään. Tää ei ole mikään semmoinen videopeli, missä pitää kerätä kaikki punaiset timantit ennen kuin pääsee seuraavalle tasolle tai jotain. On ehkä olemassa joku yleisesti hyväksytty tai toivottu elämänkulku, jota suurin osa ihmisistä haluaa noudattaa tai pikemminkin on ennen noudattanut, koska muita vaihtoehtoja ei ole ollut ja yhteisön paine oli niin kova, mutta me eletään 2020-luvulla. Elämänpolkuja on tasan niin monta kuin on ihmisiäkin, ja vaihtoehtoja on ainakin toivottavasti paljon enemmän kuin joskus muinoin. Ammattia voi opiskella keski-ikäisenä, ensirakkauden voi löytää 60-vuotiaana, uuden harrastuksen voi aloittaa 80-vuotiaana, ja se oletettu nuoruuden vapaus, jota hirveästi hehkutetaan, on todellisuudessa ainakin mun nähdäkseni ainoastaan sitä, että ollaan liian kiinni siinä yhden ainoan oikean elämänpolun ajatuksessa, että nuorena voi pidettää ja seikkailla, mutta aikuisena pitää sitten hankkia työ ja puoliso ja lapset ja talo, josta maksetaan 20 vuotta asuntolainaa. Ei ole pakko. Ei tarvitse. Voi, jos haluaa, mutta ei kannata olettaa, että kaikki muutkin haluaa. Tällaisista elämänkulkuun liittyvistä yhteisöllisistä paineista irtipääseminen ei ole ihan helppoa, vaikka mä tässä nyt yritänkin toimia jonkinlaisena esimerkkinä asiasta. Kyllä mäkin ajattelin teini-ikäisenä, että mä oon jotenkin epäonnistunut mukamas, jos mä en löydä poika- tai tyttöystävää tänä kouluvuonna, tai seuraavana, tai ainakin sitä seuraavana vuonna. Loppujen lopuksi mä löysin ekan seurustelukumppanin 25-vuotiaana, eikä se ollut mun mielestä yhtään liian myöhään, koska mä olin jossain vaiheessa onnistunut pääsemään irti siitä ajatuksesta, että nämä seurustelujutut kuuluu aloittaa aikaisemmin. Mulla oli pitkään myös huono omatunto siitä, etten mä saanut mun kandin ja maisterin tutkintoa molempia valmiiksi siinä valtion tuvuttomassa 5 vuoden tavoiteajassa, mutta niillä tavoiteajalla ei oikeastaan ole mitään merkitystä sitten kun sairastuu niin, ettei opinnot etene. Depression gang. Mulla on edelleen huono omatunto siitä, että mä oon tähän 28 ikävuoteen mennessä onnistunut itsenäistymään niin, että pystyisin elättämään itseni ihan kokonaan omilla palkkatuloillani. Mä oon siis tähän mennessä opiskeluaikoina lähinnä elänyt erilaisilla sosiaalituilla ja vanhempien rahoilla, koska mä oon halunnut panostaa niihin opintoihin sen sijaan, että olisin koko ajan töissä, ja myös koska Depression gang.
Mulla on koko ajan takaraivossa mielikuva semmoisesta oikeasta aikuisesta ihmisestä, joka tekee töitä ja maksaa omat juttunsa omilla rahoillaan, eli näistä paineista mä en selkeästi ole vielä pystynyt pääsemään irti. Toisaalta tämä omat rahat-konsepti on oikeastaan täysin epälooginen, koska ne rahat tulee työnantajalta, joka saa ne asiakkailta ja sijoittajilta ja muilta rahoittajilta, ja me kaikki kuitenkin maksetaan veroja, vai mitä, jotka päätyy valtion kautta lopulta kaikkien yhteiseen käyttöön. Joten ei kukaan meistä lopulta maksa mitään omilla rahoillaan, mutta en sano siitä sen enempää, ettei mene ihan sosialistiseksi. Vanheneminen ei siis aiheuta tai ainakaan ole toistaiseksi aiheuttanut mulle mitään huonoja fiiliksiä vain siksi, että mä ikäännyn. Koska mulla ei ole mitään semmoisia tavoitteita elämässä, jotka pitäisi täyttää johonkin tiettyyn ikään mennessä, niin esimerkiksi toi lähestyvä 30 rajapyykki ei aiheuta musta mitään kriisitunnelmia. Itse asiassa mulla on täysin päinvastainen tilanne. Mä ootan mun 30-vuotispäivää suhteellisen innokkaasti. Syy numero 1 on se, että mä oon vapaaehtoisesti lapseton ja Suomessa sterilisaation alaikäraja on 30 vuotta, joten kun mä täytän sen 30 vuotta, niin pääsen hakeutumaan prosessiin, jonka tuloksena multa toivottavasti katkotaan tai poistetaan munanjohtimet ja mä voin heittää mun irrationaalisen suurella raskaaksi tulemisen pelolla esilintua. Syy numero 2 on se, että mun 20 ei ole aina olleet hirveän hyviä vuosia, koska Depression Gang. Ja kovasti toivon, että 30-vuotiaana elämä olisi vähän esteisempää. Ainakin nyt mulla menee paljon paremmin kuin 10 vuotta sitten, tai 5 vuotta sitten, tai edes 2 vuotta sitten. Okei, silmien ympärillä on tullut ensimmäiset rypyt, ja teini-ikäisten mielestä mä oon varmaan ihan pystyyn kuollut mummeli, mutta jokes on you, mä olen aina ollut pystyyn kuollut mummeli ja aina olla jatkossakin. Kenenkään muunkaan ei kannattaisi olla huolissaan omasta ikääntymisestään, eikä varsinkaan siitä, että ehtiikö saavuttaa tietyt asiat tiettyyn ikään mennessä, koska kuten todettua, elämässä ei oikeasti ole mitään deadlineja. Ei myöskään kannata uhrata hirveästi aikaa niiden ihmisten kadehtimiselle, jotka on supermenestyneitä ja hyvin nuorina ja luulla, että jos ei itse just nyt pysty samaan kuin he, niin sitten ei pysty koskaan. Tutkimukset nimittäin on osoittaneet, että isot luovat ja tieteelliset läpimurrot tapahtuu ihmiselämässä tyypillisesti lähempänä 40. Esimerkiksi Nobel-palkittujen tieteentekijöiden ja keksijöiden parhaat oivallukset on tapahtunut keskimäärin 36 ja 41 ikävuoden välillä, eikä suinkaan härintuskin parikymppisinä. Tämähän on hyvin loogista, koska ihmisaivot kehittyy vielä suurin piirtein 25-vuotiaaksi asti, eli periaatteessa kaikki sitä ennen tapahtuvaa on pelkkää kokeilua ja sekoilua, kun meidän kallon sisäinen hermokippu hakee lopullista muotoaan. Joten mitä jos otettaisiin kaikki rauhallisesti oman ikääntymisemme suhteen, eikä asettaisi itsellemme tai toisillemme mitään paineita nuorena menestymisestä tai nuorelta näyttämisestä. Mun mielestä ainakin on kivaa olla vähän ryppysempi, mutta myös vähän onnellisempi 28-vuotias kuin rypytön ja lonkakivuton, mutta suorituspaineisiin uupuva 23-vuotias. Jos teillä on ajatuksia aikuisuudesta ja vanhenemisesta, niin kertokaa kommenteissa, olisi tosi kiva jatkaa keskustelua siellä. Kiitos kun katsoit tänne asti ja ensi kertaan! Mua ei tehty puhumaan enää pitkiä aikoja oikeesti. Ääni menee.